tietysti hyviä kontakteja siihen oman alan työelämään, eli tietysti ne verkostoitumistyöpajat, mihin se malli päättyy, se 3 kerran valmennus, niin ne verkostoitumistyöpajat on tosi kivat, koska sinne kutsutaan ne oman alan yritykset, joita opiskelijat haluaa tavata, koska he itse vaikuttaa paljon myös siihen, että mitkä yritykset sinne tulee. Minusta sekin on hyvä, että ne oppii itse kontaktoimaan niitä yrityksiä, että opiskelijat itse niin ottaa yhteyttä firmoihin ja kysyy heitä sinne paikan päälle. Ja sitten tietenkin haastatteleekin heitä, että tavallaan tulee se myös sitten se verkostoituminen sitä kautta. No, itse olen ollut niitä nyt myös opon työn ohella nyt vähän toisen opokollegan Johanna Luostarisen kanssa vielä tässä tämän vuoden aikana tekemässäkin. Eli me ollaan sitä, mitä WorkSmartin hankkeessa on tuotettu, niin me ollaan sitten sitä esimerkiksi Moodle-materiaalia näille eri oppitunneille niin kuin jatkettu vielä sitten sillä tavalla, että siellä on niitä malleja, joita on helppo sitten kunkin opon ottaa sieltä omiin opetukseen, niin toivon ainakin itse, että ne olisi niin kuin helppokäyttöisiä ja hyviä niin kuin näppäriä tapoja niin kuin poimia sieltä sitten niitä tehtäviä sinne ja materiaaleja niin kuin omaan opetukseen sen aiheen tiimoilta. On kyllä helpottanut paljon sitä opintojakson toteutusta, että sitä materiaalia on paljon enemmänkin kuin mitä kerkii käyttämään sitten, että itse ainakin tänä syksynä on kyllä tosi paljon käyttänyt niitä. Selkeitä, niin yhteyksiä on saatu muodostettua näiden opiskelijoiden ja yritysten välillä, että osa on jopa työllistynyt sitä kautta, että ne on niinku niitä konkreettisia hyötyjä, mitä niistä on tullut opiskelijoille. Työllistymisiä, potentiaalisia harjoittelupaikkoja ja ehkä ylipäätään semmoista tietyllä tapaa vähän alan ulkopuolelle rohkeutta katsoa niinku ohi niiden perinteisten alojen, mihin on ajateltu esimerkiksi, että tradenomit työllistyy, että sillä tavalla niinku minusta niistä on ollut hyötyä opiskelijalle ja tavallaan se uraohjauksen näkökulmasta, että pystyy ajattelemaan aika laajasti sitä omaa työllistymisen polkua.